Moikka! Mä olen Meri-Maaria Kivekäs. Olen tämän naapurimme Eskelmus lastenromaanin kirjoittaja ja lisäksi mä oon taustaltani äidinkielen teatterin ja luokan opettaja. Tämä naapurimme Eskelmus on mun esikoisromaanini. Lastenromaani, joka sopii monen ikäisille ja monen tasoisille lukijoille. Vaikka tämä on kieleltään tosi rikasta ja monipuolista, niin tämän tueksi on kehitelty tehtäväpaketti, jonka avulla monentasoiset lukijat ja suomen kielen osaajat pystyvät tätä kirjaa lukemaan läpi. Ja nyt mun olisi tarkoitus esitellä teille vähän tätä tehtäväpakettia. Tehtäväpaketti löytyy Hertta-kustannuksen sivuilta, kun etsit tämän naapurimme Eskelmuksen sieltä. Ja kun scrollaat sivustoa alaspäin, löydät täältä kohdan 5. Tehtäväpaketin alkuperäinen tarkoitus on ollut se, että se tukisi paitsi kielitaidon, myös lukutaidon kehitystä ja mahdollistaisi sen, että kirjan voi lukea yhdessä semmoisenkin ryhmän kanssa, jossa on hyvin eritasoisia kielenosaajia tai hyvin eritasoisia lukutaidon omaavia ihmisiä. Tehtäväpaketti opettaa heti ensimmäisellä sivulla, että miten näitä erityyppisiä tehtäviä käytetään. Mutta nyt mä näytän teille muutamia esimerkkejä siitä, miten näitä tehtäviä voi hyödyntää. Nämä helpoimman tason tehtävät etenee yleensä parin luvun välein niin, että kun luvut on luettu tai mahdollisesti jo ennen niiden lukemista, voit heijastaa luokan kanssa seinälle tämän näköisen näkymän. Täällä esimerkiksi näkyy, että tämä näkymä liittyy lukuihin 1 ja 2. Ja tänne on listattu lukuun liittyviä sanoja tavutettuna niin, että samaa tarkoittavat sanat on allekkain, jolloin myös niiden sävyeroa pystyy luokan kanssa yhdessä pohtimaan. Ja tätä pystyt hyödyntämään esimerkiksi niin, että tämmöisellä whiteboardilla lähdet etsimään, mistä mikäkin asia löytyy. Oppilaista on mukava piirrellä viivoja aina siihen kyseiseen esineeseen tai asiaan, joka täällä on mainittu. Ja tähän on pyritty kokoamaan semmoinen keskeinen sanasto näistä 2 luvusta, joka mahdollisesti sisältää sanoja, jotka ei ole esimerkiksi suomea toisena kielenä puhuville tai välttämättä natiivisuomea puhuvillekaan täysin tuttuja. Näin pystyy kuvaa hyödyntäen, kirjan kuvitusta hyödyntäen, sitten havainnollistamaan niitä sanoja, niiden merkitys. Ja jokaisesta luvusta löytyy tämän kaltainen tehtävä. Ja nämä tehtävät on otsikoitu sanajahtitehtävinä. No sitten täältä alempaa löytyy vielä pari muuta sanajahti-aiheen tehtävää. Tutki kuvaa, postilaatikko muistuttaa taloa. Siinä lukee, että se on yksinäisten kirjeiden hotelli, siis hotelli yksinäisille kirjeille. Mitä luulet sen tarkoittavan? Eli täällä on aina joku semmoinen kysymys tai tehtävä, joka kuvan avulla auttaa suuntaamaan kohti sen tekstin merkityksiä. Sanajahtitehtävät on tarkoitettu aloitteleville lukijoille tai nuorimmille oppilaille sekä sitten suomea toisena kielenä puhuville. Ja näitä toki voi tosiaan esimerkiksi noiden samaa tarkoittavien sanojen merkitys jahtina tutkailla myös vähän kokeneempien lukijoiden ja isompien oppilaiden kanssa. No täällä kuvassa on näkyvissä myös numeroita. Vähän kokeneempien oppilaiden ja lukijoiden kanssa, jotka ehkä jo vähän itse lukee, voi sitten taas hyödyntää näitä numeroita apuna. Ja numerot liittyvät seuraavasta tehtävästä löytyviin tekstinpätkiin. Täällä on tämmöisiä juonipuintitehtäviä. Minä olen Ailekaappi, huiskin, haiskin, höpsöheinä, ritari, kuningas. Keksin nimeni itse. Olen hyvä keksimään nimiä. Kirjoitan niitä muistiin nimien keräämiskirjaan. Olen jo fullussa. Minulla on myös pikkuveli. Nyt jos katsotaan se kuva tähän vierelle. 1 on merkattu tänne päähenkilön kohdille. 2. kohta löytyy tuolta postilaatikon alta. Pitkät vaikeat sanat on tavutettu. Tarkoituksena on, että tämä paitsi kertaa sen luetun kirjanpätkän juonta, mahdollistaa myös sen, että vähän taitamattomampi lukija voi lukea pieniä pätkiä tätä tarinaa helposti itse.
Sitten meillä on ajatuksenjuoksutehtävät, joita voi käyttää isompienkin oppilaiden kanssa. Ajatuksenjuoksutehtäviä voi käyttää apuna monella tavalla. Ne voi ohjata oppilasta esimerkiksi lukupäiväkirjan pitämisessä. Mikäli kirjaa lukiessa haluaa pitää lukupiirejä, näitä kysymyksiä voi suoraan käyttää siinä. Ja väitän, että aika isojenkin oppilaiden kanssa näitä kysymyksiä pohtimalla pystyy pääsemään aika syviinkin merkityskerroksiin tässä tarinassa. Lisäksi ajatuksenjuoksuosiossa kurkistetaan aina nimien keräämiskirjaan. Eskelmuksessa keskeisessä osassa on se, että päähenkilöt keksivät ihmisille nimiä ja usein nämä nimet antavat jonkun vähän syvemmänkin merkityksen ihmiselle. Eli ihminen saa nimen jostain tietystä syystä. Sen takia nimien kautta näitä tarinan hahmoja tarkkaillaan täällä alemmassa tehtävässä. Lisäksi täällä on vielä kolmantena osiona tämmöisiä kielileikkitehtäviä. Ja nämä on nyt toiminnallisia tehtäviä, joissa leikitään kielellä, kujeillaan kielellä, tutkitaan kieltä kehollisesti tai jotenkin muuten toiminnallisesti. Nekin liittyy aina jollain lailla tarinaan. Ja niitä voi hyödyntää esimerkiksi draamatunnin apuna tai sitten vähän semmoisten vilkkaampien oppilaiden kanssa tätä kirjaa tutkailtaessa. Mielellään otan palautetta vastaan tästä, jos pääsette oppilaiden kanssa tätä tehtäväpakettia kokeilemaan. Tehtäväpaketti on kaikille ilmaiseksi saatavilla Hertta-kustannuksen sivuilta. Ja naapurimme Eskelmusta löytyy paljon muun muassa ihan kirjastoista.